soittaa viulua niin hyvin niin kuin ne, jotka sitä opiskelee Sibeliusopistossa. Mä en osaa muokata ääniraitoja niin hyvin niin kuin ne, jotka sitä nimenomaista alaa opiskelee Sibeliusopistossa. Mutta mulla on Jennilandia, mä voin soittaa täällä viulua ilman, että naapurit on täsmälleen seinän takana. Mutta mulla on Jennilandia, mä voin soittaa täällä viulua ilman, että naapurit on täsmälleen seinän takana. Viulua niin hyvin niin kuin ne, jotka viulun soittoa opiskelee Sibeliusopistossa. Selitän niin.